No, mä olen alkuja Espoosta ja sitten muutin Sysmään ammattikoulujen jälkeen emännäksi, maatilaemännäksi, ja sitten siinä tila ei elättänyt kahta, niin sitten minä olin ensin hevossiittolassa töissä pari vuotta ja sen jälkeen sitten rupesin maatalouslomittajaksi. Oli vähän ylimääräistä aikaa ja sitten mulla oli yksi kaveri, joka oli käynyt Tarvaalan. Ja hän sitten usutti minua sitten sinne Tarvaalaan. Sitten mä ajattelin, että mikä ettei, että yritetään. Ja pääsin sinne heti ensi kerralla sisään ja tykkäsin olla siellä. No, Tarvaala oli mielenkiintoinen koulu, että se oli monipuolinen. Meillä ei ollut erikseen niin kuin pääaineita, mutta mä painotin kotieläintalouteen mun opinnot. Sitten siellä oli metsäopintoja paljon ja se oli mulle ihan uusi maailma. Ja siitä mä sain tosi paljon. Et tänä päivänäkin minä katselen metsiä ihan eri silmin kuin aikaisemmin. Ja ylipäätänsäkin niin siellä mä opin tämmöisen analysoivan ajattelun, mikä muutti mua tosi paljon. Ja olen tosi tyytyväinen siitä. Yliopiston pyrittäessä agrologiopinnoista oli tosi paljon hyötyä, että mä pääsin suoraan maisteriohjelmaan.